Arvoisat kuulijat, kunnioitettu auditorium, nähkää tässä esimerkki surkeasta, naurettavasta ja häpeällisestä väärinkäsityksestä nuoren kirjallisuutemme piirissä. Kuin luontokappale hän on nyt, niin kuin ovat hänen henkilönsäkin. Vain luontokappaleiden tarpeet tyydyttäen. Ja laulu, runous ja taide muka, se on vaan mieletöntä nyrinää, jonka suu sattumoita sanaksi saattaa. Kieli, kielen käyttö, se on jo pilaunut ja mädännyt. Jos Suomen kansa tahtoo eurooppalaistua, on sen kirjallisuuden eurooppalaistuttava. Ja pyrittävä raskaasta aasialaisuudesta kevyeen eurooppalaiseen analyysiin. Mutta herra Kivi on kyvytön tätä kieltä sekä oppimaan että käyttämään. Hänessä näemme kaikessa loistossaan vain mongolilais-turanilaisen hengen. Sanalla sanoen, se järjettömyys tai hengellinen epäjärjestys, joka jo ennen on näkeville näkynyt hänen kirjateoksistansa, on nyt vallannut hänen henkensä kokonaan. Yhtään ainoata päivää elämänsä aikana hän ei ollut työssä kenenkään tai minkään palveluksessa. Muka uusi Runeberg piti tulla, vaikka hyvin kyllä tiesi, ettei kirjoittamisella elä. Ja kuitenkin hän jätti yliopiston ilman ainuttakaan tutkintoa. Vippaamalla vaan piti elää lainoilla ja armonpaloilla. Riskimies! Ja sitten vuosikaudet höpsähtäneen vanhan pian nurkissa. Halveksittavaa on moinen elämän katselmus. Miehevyys on siitä kaukana. Emmekä pitäisikään vaivan arvoisena tähän kirjoittelijaan syventymistä, mutta se ylistys, jolla kiihkosuomalaiset lehdet herra Stenvallilta ulos annettuja teoksia pramasivat, suorastaan on hän muka Suomen kirjallisuuden messias. Se on niin järjetöntä, että on pakko tutkia, minkä kaltainen elämä on voinut esiin tuottaa niin paljon raakuutta. Harha teille joutuneen kuvastin aistin säännöttömiä kammastuksia, joita täysjärkinen ihminen ei voi millään lailla kutsua taiteen tuottamiksi. Totuuden ulos sanominen on velvollisuuteni auditoriumini edessä. Ja minä nojaudun Runebergiin, joka kirjoittaa Atrykka glittre av bilderna och blotta dem till deras sanna värde är en medborgerlig plikt.